Vihdoinkin kotona. Nyt on pitkä reissu alla, mutta mulla oli tosi kivaa Hyvinkäällä, mutta toi reissu sieltä tähän pisteeseen 17 asteen pakkasessa, voitte kuvitella. Ei ehkä ole hirveän hauskaa. Välissä uuvuttava, mutta lyhyt. No lyhyt, mutta uuvuttava VR, eli junamatka. Riihimäeltä Hämeenlinnaa. Siellä superuuvuttava odotus. Linja-autoa 45 minuuttia suunnilleen. Ensiksi, mä sain olla siellä juna-aseman lämpöisissä tiloissa. Aika rauhassakin, siellä ei ole juuri ollut ihmisiä. Ja sitten kuitenkin mun piti mennä noin 15 minuutiksi, ehkä, no 10-15 minuutiksi mun piti mennä ulos odottamaan sitten sitä linja-autoa. Huhhuh, oli paha reissu. No sit se tuli. No mä pääsin sitten siihen linja-autoon ja mä pääsin jopa istumaan ja mä sain mun tavaratkin sinne. Mutta mä istuin siihen eteen. Kuskin viereiselle paikalle, en kuskin taakse. Kuskin takana ei saa tällä hetkellä olla, mutta siinä edessä, toisella puolella saa. Mutta tämä oli vähän semmoinen vanhanaikainen linja-auto. Ei nyt hirveän vanhanaikainen, mutta jotain 90-luvun malleja. Se jalkatila on siinä hyvin pieni. Niin mä päädyin sitten sellaiseen loppuun. No mä päädyin sitten semmoiseen tilanteeseen siinä, tai löysin itseni sellaisesta tilanteesta, että mun jalat roikkuivat siinä käytävän puolella. Ihan sen takia, koska siis yksinkertaisesti mä en pystynyt pitämään, ja jos mä, niin mä en pystynyt pitämään niitä siinä edessä. Ja takana ei olisi ollut tilaa. No siellä olisi ollut kyllä yksittäisiä paikkoja, että mä olisin voinut mennä jonkun viereen, mutta mulla oli kaksi kapsäkkiä. Iso reppu ja sitten oli vielä semmoinen tavarakassi siihen päälle. Niin mä tarvitsin semmoisen, missä on kummatkin penkit vapaana ja niitä oli vaan siinä edessä. Niin, no niin, no mutta joo, mä nyt olen vihdoin täällä, mutta eikä sekään, joo, sanotaan näin, että ei sekään. Koska mä jouduin vielä kävelemään sitten tuolta Jokioisten tienhaaralta, sitä pysäkkiä sanotaan semmoiseksi, tänne kotiini asti. Tosin mä pysähdyin siinä sitä äidillä, mä join siellä lämmikkeeksi pari kuppia teetä ja sit mä tulin vasta tänne kotiin. Siis mä olen aivan uuvuksissa fyysisesti, mutta sitten taas muuten mulla on virtaa ihan mielettömästi, ainakin tuntuu siltä. Mutta siis tämä reissu, takaisintuloreissu oli kyllä ihan hemmetin uuvuttava. Se ei yleensä ole sellaista, mutta nyt oli, kun mä lähdin myöhään. Tämä linja-autokin, niin se tuli 19. No oikeastaan sanotaan, että se tuli noin, no okei, 19.50 ehkä se oli, 55 se oli siinä pysäkillä. Sen piti tulla siihen 19.45. Että joo. Mutta siis yleensä joo, mä lähden silleen, että mä oon täällä kuuden maissa. Ja tää oli onnibussi. Et siksi se bussi oli vähän mitä oli. Nehän käyttää niitä busseja, mitä ne nyt saa aikaiseksi. Siihen niiden laivueeseensa. Ne ei aina välttämättä ihan hirveän uusia ole. Mutta ei se sinänsä. Siis bussi kulki ihan nätisti, ei siinä mitään. Se oli ihan hyvä. Hyvä muuten, paitsi että tuo jalkatila tuossa, mä en ottanut sitä edes huomioon siinä. Mulla oli tärkeää saada ne kapsakit äkkiä siihen bussiin. Ja joo, olisin voinut varmaan alaskin jättää, mutta siinä olisi ollut oma ärsyttävyytensä. Ja mua ei tosiaankaan kiinnostanut alkaa säätää niiden kanssa siinä kohtaa, kun mä olin sen 15 minuuttia jäätynyt siinä bussipysäkillä. Kun tää ei ollut mikään niin kuin pääpysäkki, että vaikka se on Hämeenlinnan rautatieasema, niin se ei ole mikään semmoinen, niin kuin, että bussi automaattisesti pysähtyy siihen, vaan se on tavallinen pikavuoropysäkki, mikä on aika älytöntä. Mut joo, no se on se toinen juttu. Mutta sitten just tosiaan se, että mun olisi pitänyt sitä kuskia pyytää, että voitko tulla avaamaan nämä ovet täältä alhaalta ja
olisiko siellä ollut järkevästi tilaa, ja sitten kuitenkin nämä ei ollut niin isoja, että olisin, niin kuin se ei, ei. Että kyllä menin mieluummin tällä tavalla, mutta ja onneksi siellä oli sitten tilaa. Tosin jos siellä ei olisi ollut tilaa siinä edessäkään, niin totta kai mä olisin sitten peruuttanut, sanonut varsin viimeistään siinä kun mentiin linja-autoasemalle, että siinä kohtaa, että laittaa kapsakit alas. Mutta joo, nyt mä olen kotona, Hyvinkään oli tosi kivaa. Oltiin laskemassa mäkeä, riehumassa lumessa. Oltiin jouluostoksilla. Oli kiva. Ja, oltiin talvi, se ei ollut joulutori, se oli talvitori. Ilmeisesti sinne on tulossa joulutori vielä erikseen, mutta talvitorilla oltiin Hyvinkäällä siinä lauantaina, joo. Ja silloin lauantaina me käytiin myös muuten shoppailemassa kaikkia jouluostoksia sit siinä villassa ja näin päin pois. Ja sitten me mentiin sunnuntaina vielä, kun muutama asia jäi sit hankkimatta vielä lauantaiksi, niin me mentiin sit sunnuntaina, niin se villa oli lähes tyhjä. Me oltais ehkä voitu tehdä sillä tavalla, että käydään vaan torilla lauantaina ja sitten sunnuntaina, mutta eihän me oltais voinut tietenkään tietää näin. Mutta se oli totaalisen täynnä ihmisiä silloin lauantaina tuo villa ja oli se torikin ja sitä torihan ei sitten sunnuntaina edes ollut. Et se olisi ollut silleen, että jossakin olisi ollut kaksipäiväinen, niin ehkä siellä olisi. Mutta joo, lauantaina siellä torilla niin syötiin tämmöiset isot letut ja noin niin makkarat. Ja mä otin siihen vielä kaakaon, kuuman kaakaon, mikä toimii tosi hyvin kylmän talvipäivän kanssa. Et niin kuin ihan huippu. Siellä olisi ollut glögi ja kahvi ja teetä ja whatever, mutta joo, mä halusin kuuman kaakaon. Se oli muuten aika hauska, kun mä menin sen, tilasin siitä sit sen kuuman kaakaon, niin se lätkäs siihen vaan niinku, se lätkäs siihen tota noin niin semmosen niin sanotun retkikaakaopussin siihen. Ihan vaan niinku läps, silleen niinku, että tässä on, että se oli vähän sitä, että mä niinku oletin, että mä saisin niinku vaan kuuman kaakaon siihen mun mukiini, mutta mun piti sit se itse tehdä. No eihän se nyt iso juttu ollut, mutta silleen niinku mä oletin, että se niinku olisi lähes valmis, ettei mun nyt tarvitse siinä mitään muuta tehdä kuin sekoitella, mutta nyt mun piti sitten availla ja itse asiassa mä en tainnut kyllä avata sitä, tässä taisi olla Tiia, mutta joka tapauksessa joo, siis semmoinen ylimääräinen juttu tuli siihenkin. Mutta joo, sieltä kuitenkin sitten, kun me oltiin ne makkarat syöty, niin kyllähän se piti sitten se lettukin siinä ottaa ja maistaa ja oli hyvää kermavaahtoa ja mansikkahilloa. Tiia taisi ottaa ja ottikin, joo. Se ei ottanut mansikkahillolla, se otti sen. Mikäs se oli? Se ei ollut puolukkahillo tietenkään, se oli. Mikäs se oli? Mutta joku toinen hillo. Miksi mä en nyt muista sitä, niin sillä ei mitään väliä. Mutta joo, joku toinen se oli. Tykättiin, oli hyviä. Hyviä oli letut. Ja sit se oli hyvä vielä, kun se oli yksin siinä se lettupaistaja ja myyjä, whatever se olikaan siinä, omistaja, niin se aina siihen tuli uusia ihmisiä, niin ne letut, kun ne paistui siellä pannulla, niin ne aina, kun mä kattelin se touhuun, niin sillä ne oli just karvan alle sitä, ettei ne palannut pohjaan niin sanotusti. Se oli hauska katsoa sitä, kun se jätkä siellä touhus yksinään. Mutta kyllä se ne onnistui aina tekemään pelastaa. Yksi juttu ärsytti erityisen paljon siinä, saatana koira-ihmiset. Siis me ihmiset siinä värjysteltiin ja odotettiin, että me saadaan lettua tai makkaraa, mitä siinä jonossa nyt oli. Niin tää oli silleen, niin kuin, että luultiin totta kai, että hänkin siinä niin kuin lettua ostaa, niin kuin, että joo joo, että ei mitään. Ja sitten tämä kysyy tämä myyjä sitten, että, no, että miten se otetaan, että ottaako kermavaahtoa ja hilloa. No ei, noi mun koirat syö varmaan semmoista, että he syövät vaan sen letun. Jengi oli siinä silleen, niin kuin, että mitä helvettiä me just kuultiin. Silleen, niin kuin, että tämä hakee ihan oikeasti. Siis
Ylipäätänsä syötäksä koiralle lettua? Mitä siis te kuule itse lettus, jooko? Teppä kuule jatkossa itse lettus, saatana. Mutta silloin kun on 17 astetta pakkasta ja me odotetaan siinä kuumaa juotavaa ja kuumaa syötävää. Sun takanas, kun sinä haet sun koirilles lettua. Voi perkele. Meinas kyllä niinku Janne-rake tulla siinä kohtaa niinku aika täysillä, mutta ei tullu. Pystyn hillitsemään itseni. Ihme kyllä. Se olisi ollut aika hienoa, kun olisi päässyt kunnolla rääkymään, mutta tällä kertaa ei sellaista tapausta tullut. Mitäs muuta tapahtui sitten Hyvinkään päivissä? Me tavattiin tämmönen politiikkatyyppi, se tuli näyttää meille, tai antoi meille brosuureja ja kutsui meidät tota noin, hänen tai niiden johonkin tapahtumaan. Se on tää, mikä on kaikkea vastaan puolue. Mikä tää nyt onkaan? Mä en nyt sitä muista. Aika tuore tää uusi, missä tää Junnu on ynnä muuta. Niin, siihen, että Hyvinkäälle on avattu niille oma tämmönen joku piste. Mä en ymmärrä politiikkaa sille, mä en muista mitä ne termit on, kun jokaisella paikkakunnalla on oma semmoinen, niin joo, ihan sama. Mutta siis joo, totta kai kannatan hyvin pitkälle samoja ajatuksia kuin he, mutta niin paljon, että mä menisin johonkin semmoiseen kokoukseen, niin en varmana mene. Ei musta saa sellaista politiikkahörhöä, että mä niinku omistaisin niin paljon elämästäni sellaiselle, että ei helvetissä, ei onnistu. Vaikka kannatan, että tehkää ihan vapaasti ja tehkää ja näin poispäin, mutta musta ei sellaiseksi tuu. Mä olen tehnyt sen päätökseni tossa parisen vuotta sitten, että ei Jannea, ei politiikkaa sinänsä mukaan oteta. Saatan heittää joskus mielipiteitä, mutta en sen enempää. Joo. Mutta kiva oli, siis kiva viikonloppu. Kiva, voi että. Oli kiva ja tosiaan Jampun kanssa. Se on nyt 7 jo herrajestas. Saatiin touhuta ja se niinku, se on kyllä semmoinen, että siitä saa energiaa. Se on niin kiva. Kiva jätkä. Mutta joo. Ei siinä sen. Mitäs mä teen nyt? Mulla ei ole syötävää. Tai onks mulla? Katotaas. Onhan täällä ruokaa. Täällä on joku keitto ja siinä vielä päiväystäkin. Täällä on punaista. Onks mulla leipää? Leipää mulla ei sit tainu olla, mut mulla on päällisiä. Kyllä mä nyt täällä huomiseen ja kello on niin myöhäinen, niin kello on jotain, toi ei pidä paikkaansa. Kello on 22.55 tällä hetkellä, niin en kerennyt sitten kauppaa, kun mä menin tonne äidille. Mä olisin kerennyt kyllä kauppaa. En nyt sit mennyt. Nessulla on ruokaa. Siltäkin on pehmeät loppu, mutta niin kuin näkyy, niin ei tarvi sen takia mennä nyt tai sitä murehtia, koska siinä on niin paljon vielä. Niin se selvii tonne huomiseen ja mulla huomenna 9.30 lääkäri. Ja se on näitä seurantoja, kun katsotaan näitä mun kaiken maailman sokeriarvoja ja mitä niitä nyt on. Ja sit mä menen johonkin koneeseen. Tai nyt mä meinaan siitä, että mä pääsen semmoiseen koneeseen, että mut sisuskalut tutkitaan ja niin päin pois. Siinä niinku, että se on oikeesti mulla se syy, miksi mä haluan mennä lekurille. Että se mikä se aika on mulle varattu, niin liittyy näihin sokeritautijuttuihin, diabetes 2 ja näihin, niin niihin arvoihin ja tutkimiseen ja tämän tällaiseen. Mutta niinku, se, miksi mä siinä oikeasti haluan, niin on se, että mä vaatimalla vaadin itseni ihan kunnolla tutkimuksiin, niin selvii vähän tuolla, että mitä tuolla vattassa ja kyljessä ja selässä
on ongelmia, että ne on nyt pakko tutkia, että niiden vaivojen kanssa on nyt seletty 5 vuotta varmaan ja mitään ei ole oikeastaan niistä tutkittu kunnolla loppuun, niin nyt mä niinku patistan, että nyt siinä asiassa eteenpäin ja vauhdilla. Ja niinku, no en mä tiedä, jos siellä on jotain todellista paskaa, niin haluatko mä sitä välttämättä tietää? Ehkä mä haluan. Mutta se on just silleen, niinku, että jos tää on jotenkin hoidettavissa, nämä vaivat ja kivut, mitä aina välillä tulee, niin totta kai ne pitää sitten hoitaa pois, ettei niiden kanssa tarvi elää. Mutta kun ei tiedä, mitä ne on, niin vaikea on hoitaakaan. Niin nyt on pakko tutkia. Se on niin ihan saletti. Tämä on mulla ollut näitä kihtiä ja tällaisia, niin nää ei ole niitä. Nää ei ole niitä selkäjumi. Nää ei ole niitä, nää on niinku, en mä tiedä, onko se vakavampi juttuja, niin kuin, mutta semmosia jatkuvia ärsyttävyyksiä, mitä ei tarvitsisi olla eikä kuuluisi olla. Ei voi sanoa, että normaalia vanhenemista. Koska se niin kuin, ei kukaan vanhempikaan ihminen ole selittänyt tällaisia kipuja koskaan kenellekään, että tämä on jotenkin yleistä. Niin jäänyt noin pitää tutkia nyt sit pois. Ja sitten jos jotain löytyy, niin se on sitten vaan sit häpeä, se ei siinä voi muuta. Ja jos löytyy jotain sellaista, että ne fiksataan, niin, tai voi fiksata, niin sit fiksataan heti pois. Tein siinä. Mä oon nyt 41, niin en mä tiedä, niin kuin, että pitäisikö mun nyt vielä niin kuin, kokea jotain tällaisia niin kuin, toinen jalka haudassa meininkejä. Ihan vaan sen takia, kun mä oon 41. Ei kai tässä iässä vielä. En mä muista, että mun iskä esimerkiksi olisi jollakin tavalla niin kuin, tällaisissa vaivoissa ollut. Niin kuin, ei tää nyt ole normaali. Mutta joo, se selvii sitten huomenna. En mä tiedä, milloin se teille selvii, mutta kyllä mä siitäkin sitten, jos jotain on tai oikein paskaa, niin kyllä mä ne kerron. Mä kerron kaiken sitten kontentin tähden. Ei, mutta siis joo, mä meinaan, kun näitä vlogijuttuja tulee tehtyä, niin tehdään jatkossakin ja ollaan läpinäkyviä ja näin poispäin. Mä oon aika avoin muuteskin, niin nyt sitten pääsee sitäkin toteuttamaan. Ei kai siinä. Mä oon nyt yrittänyt lopettaa tätä jo pidemmän aikaa tätäkin videoa, mutta aina on tullut lisää jotain kerrottavaa. Ja mä tiedän sen, että joo, että alku oli taas tota ihmeellistä blä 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 juttua ja sanat ja asiat meni sekaisin. Mutta se on aina kun mä aloitan vlogin, niin se menee sellaiseksi, että jostain syystä mä en niinku käynnisty puhumaan heti. Kyse ei ole siitä, että mun olisi vaikea puhua kameralle tai mä voisi olla luonteva, vaan se ylipäätään se puheen aloittaminen. Mä en tiedä, se on joku älytön vamma mulla. Mutta niinku se just, että asiat menee sekaisin. Mä saatan tarkoittaa jotain aivan muuta, jotain päinvastaista, kun mä sanon sen jo. Tai sitten muuten vaan sanat menee sekaisin. Ei niinku syytä, mä en sille tiedä. Mut sit se menee sillä tavalla, että kun mä nyt jatkanut tätä puhetta nyt, mitä mä oon tässä puhunut 18 minuuttia, niin se helpottuu jo. Sit tulee luontavaa, tai se on jo luontavaa muutenkin, mut se vaan, että suusta tulee joskus ja mitä sattuu. Te joudut kestää sitä, mä rupeen niitä editoimaan pois, se on osa mun luonnetta, mä en voi sille mitään. Enkä välttämättä halukkaan, ollaan sit vähän erilaisia siinä sen. Erilaisia nuolia, nuoria. Joo. Ai niin, joo. Kyllä sieltä vielä tuli jotain sieltä mun reissulta. Ennen kuin mä sinne Hyvinkäälle asti kerkesin, niin. Tämä pussi ei itse asiassa liity siihen. Se on vain se, että mä saan kannettua. Täällä on tällainen, miskä näitä sanotaan näitä. Tiia on tehnyt. Laitan tän oveen, ulko-oveen. Mitä ne on jo? En minä muista. Mä en ymmärrä semmoisia sivistyssanoja. Mutta joo! Mä ostin sen virtalähteen, mitä mä kerroin tuossa pysäkillä muistaakseni. Se on tämmönen pussukka. Pussukka tuli. Niin joo, mulla on täällä tämmönen
on myyntipakettiin laittanut nää tämän. Mä avasin sen jo kerran. Eli Corsairin RM750. Laitas mut teidät tohon. Hetki vain. No niin, Corsairin RM750X. Ja tää on se 2018 malli. Mä en tiedä, tarkoitetaanko sillä vuotta. En oo siitä yhtään varma. Mutta tää on ilmeisesti parempi versio kuin se, mitä tällä hetkellä kaupoissa niin sanotusti. Siellä myydään kyllä tätäkin, esimerkiksi Jimsillä, kun siihen laittaa sen 2018, niin ne myy tämän, kun hakuu laittaa. Niin se on tämä. Ja se 2018 on hyvin haluttu malli. Ja mä kuulin tämän asian vasta silloin, kun mä olin jo sopinut myyjän kanssa, että minä ostan tämän. Koska mulla hajoaa virtalähde tuosta mun pääkoneesta, niin mä sain nyt sitten 750 wattisen Corsairin siihen. Mä en tiennyt siitä, että tää olisi jotenkin parempi, mutta kyllä se nyt sit on parempi. Kiva juttu. Mä katsoin sieltä sisältä, mä en rupea tähän videota tai nyt availee unboxaamaan. Mä katsoin, että se on ihan puhdas ja siisti ja niin päin pois. Ja kaapelit on kaikki olemassa ja on tarpeeksi. On kaapeleita, 8-pinnisiä kaapeleita löytyy ja on niinku, kaikki on niinku pitääkin. Ja tää on mun ensimmäinen modulaarinen virtalähde. Mä en tiedä, että mä en varmaan kaikkea näitä tarvitse asentaa. Mutta sen näkee sitten, että miten menee, mitä mä teen. Onks mulla laitaisemmat kiintolevyjä enemmän? Mä en välttämättä tarvi kiintolevyjä koneeseen sen enempää kuin siellä on. Ynnä muuta, niin ei näitä kaikkia tarvii. Esimerkiksi niin kuin näitä Molex-kaapeleita, niin ei tule laitettua. Floppia ei tule laitettua. Mä säästän sieltä ainakin pois. 100 kaapeleita tulee ainakin 4. Ja niitä on 9 olemassa. Että joo. Näitäkin on 4 näitä 8-pinnisiä PCIe-kaapeleita. 4. Ihan oikeesti 4. Ja sitten on USB-kaapeli ja normi toi ATX. Nää on niinku, näistä mä oikeesti, nää mä niinku tarvin. En mä mitään muuta tarvi ja näitäkään ei tarvi 9. Ja niinku, joo. Kopasta tulee sit siistimpi. Kun hän sinne jossain vaiheessa tätä viikkoa, kuluvaa viikkoa kuitenkin pääsee. Yes sir. Hei, mun pitää rupea nyt syömään. Mä rupean syömään Tulipahan tästä nyt pitkä video. Mutta ei, niin ja jos te Nessua, niin siis noin ruuat, mitä Nessulla nyt tuolla on, niin ne ei ole ollut mitenkään siitä perjantaista lähtien, vaan tässä on käynyt mun äidin veli Kari on käynyt häntä ruokkimassa, kun hän on täällä, niin on käynyt sit syömässä. Ei kun syömässä, kun laittamassa Nessulle ruuat. Ei siinä sen. Tää on kissasta pidetty huoli, totta kai. Sehän on aina se, että jos mä löydän Nessulle tavallaan hoitajaa siksi aikaa, niin kun mä lähden johonkin, niin sit mä en lähde. Että kyllä täällä kissan ehdoilla mennään ihan niin kuin jokaisessa kissataloudessa pitää mennä. Ja ylipäätänsä elukkataloudessa. Tai joo, ei siinä sen. Mä rupean nyt syömään. Kiva olla taas kotona. Täältä tähän.